tää armoaikaa. Arvotonta menoa. Me tuun tosi lähelle. Miekin tuli. Me pikkusen siirryn vielä, koska mie putoan melkein alas. Oh no. Minun jalat ei kyllä näy, kun mulla on niin kirjava tausta. Kato, tuolta tuli vieraileva tähti. Hei, hei. Tuuppa sanoa hei tänne nyt. Mä ei kerätä. Mulla on ihan kukkaroa pystyssä, kun siellä tuulee niin kuin ihan Niin. Ei. Ei näy. Ei näy naamaa. Vapailla. Ei. Kottoneita ja muitakin matskuja kanavan Heli tuli juurikin käymään, mutta aloitetaan nyt. Hei! Hei. Tervetuloa. Tämä on Villapesuohjelma ja jakso numero 166. Ai jaa, minä yritin tuohon panna yhden lisää, Elävä mutta se on tämä se on jo päivä. 166. Ja tänään kun me kuvataan 14. päivä joulukuuta, eikä mitään tietoa kenen nimipäivä, koska ei ole kalenterimatka. Ei tänään ole kenenkään nimi. Nimipäivät on peruun. käyn turkkaamassa. Eilen oli Seijan päivä, Lusian päivä. Onnea Seijalle. Jouko! Onnea joukoille. Jouko! Kaikille joukoille. Niinpä. Niinpä. Ja sinä olet? Minun nimi on Pirjo. Minä olen Katri. Ja minä olen Elina. Niinpä. Olin. Ja me ollaan vallan kerrassaan siskoksia kaikki. Kaikki toisille niin kuin tuo mulle ja mie tuolle ja tuo mulle ja mie tuolle ja tuo ja tuo tuolle ja tuolle. Just niin. Niin, mulla on nämä sorvet tällainen. Mulla on kans nämä jalat. Aggressiiviset sarvet. Aggressiiviset. Mä oon taas tämä nettiongelma. Ei sitten nettiä. Me ei olla kuvattu aivan hirveän pitkään aikaan. 3.11. Oho! Minä sanoin kanssa, että tämä on aivan mennyt nyt häneeksi tämä koko homma. Mutta kaikki sen ymmärtää, että siitähän se johtuu, että kiirettä on ollut. Hyvä, me menisi huutaa, mutta ei onneksi ei tarvitse. Ei tarvinnut huutaa. Ei tarvinnut huutaa. Otteli huutamaan. Sä saat vaikka tänne istua kans neulomaan meidän kanssa. Meidän kanssa juttelemaan. Kans. Tässä on ollut välissä siis Tampereen messut. Ei olla senkään jälkeen kuvattu. Ja Svefi. Ja Svefi. Ja me ei olla senkään jälkeen. Ei senkään Mitenkään jälkeen. paljon sitä. Ihan hurjaa hommaa. Mutta tätä se on ja nyt me kuvataan. Ja nytkin me kuvataan täällä kaupalla, koska Elina on tänään täällä töissä. Niin. Tultiin ilahduttamaan Elinan työpäivää. Ihanaa, että tulitte. Eli jos haluat, niin saat mennä tuonne takanurkkaan. Se salon näkyy. Me ollaan päässyt tämmöiset joulut. Oi, anteeksi. Nyt Mä potkin teitä kaikki. Ei ollut tarkoitus kyllä todellakaan. Joulut päähän ollaan pantu ja nyt näkyy vähän Heli. Käsi näkyy. Voit sieltä kurkistella. Mä vähän jos mulla on asiani tänään. Joo. Onko meillä kaikilla No samanlaiset mä just katsoin. Tämmöset pienet korvat. Tiimikorut. Meillä on tämmöiset tonttukorvakorut, koska nämä on tullut Pinio Designin joulukalenterista. Tai siis Putin Grillan ja Villapesuan ohjelman yhteisestä joulukalenterista. Mulla on ainakin tullut ihan omasta joulukalenterista. Ei oo. Aukasin sen oman Ja mulla ei ole tullut edes ihan joulukalenterista. Puolikkaasta. Tai mulla on tullut osa joulukalenterista. Niin. Eli on saanut joulukalenterin, kun se on ollut niin ahkera apulainen. Tai siis osa tonttuilu. Tonttuilu. Niin se on saanut tontut. Se on näin. Ollut tarpeeksi tonttu. Se on ihanaa, kun ihmisen elämässä on sellaisia pyyteettömästi auttavia ystäviä, jotka haluaa tehdä hommia. Niin se on niin ihanaa. Ja sitten on ihana myös ilahduttaa omilla tuotteilla. Kyllä. No niin, mennäänpä äkkiä sitten asiaan ennen kuin tulee asiakas. Ootteko te saanut valmiita töitä? Ollaan.
yllättäen tässä Ollaan. niinku 2 viikossa. Ai, nyt minä en 2 olla viikossa, väärin. kuukaudessa ja 2 viikossa on saanut jo jotain valmiiksikin. No niin, kuka haluaa aloittaa? Aloitanko mie? Kun kerta kysyin. Koska nimittäin olin lähdössä ihan. Tämä on niin kauan sitten valmistunut paita, että minä en oikeasti olisi tajunnut edes, että tämä on valmistunut, että tätä ei ole näytetty valmiina, koska miehän tämän neuloin loppuun silloin, kun me oltiin menossa Tampereelle messuille, tämän hihaan. Sitten me kastelin tämän siellä meidän, on täällä langanpää. Kastelin tämän sitten siellä meidän kämpillä, tai en kastellut, vaan kastelin vaan pyyhkeen sieltä kaapista. Nappasin ja kastelin sen ja panin sen tämän päälle, että se vähän pingottu tässä. Eli tätä ei ole oikeasti kasteltu vieläkään, mutta käytetty on. Ja tämä on siis sulotar. Ja tämä on neulottu tuosta Annin käsin värjäämästä silkkimerinosta ja sitten Isakerin silkkimuhairista. Ja tämähän on siis Suloteen isosisko tai talviversio. Ja täällä on tämä sama pitsi kuin Suloteessa ja lisäksi sitten vielä resori. Ja sitten täällä kauluksessa on tämmöinen ihana pieni frilla. Tämmöinen vähän niin kuin pieni pystykaulus. Ja neulotaan tosiaan 2 langalla yhtä aikaa, että tulee tämmöinen paksumpi ja lämmin ihana talviversio. Se on kaunis se pitsi. Se on todella kaunis. Se on kaunis se väri. Ja sekin on kaunis Sekin ja se on pirjon värinen. Ja mä tykkään tuosta reunasta tuossa pääntissä. Niin, se on vähän erilainen kuin niinku monesti. Mutta sitten kuitenkin tää on silleen simppeli peruspaita, että voi ihan laittaa minkä vaatteiden kanssa vaan. Hienon hameen tai sitten perusfarkkujen. Ja kaiken sitä väliltä. Ja vaikka jopa yöhousuja. Jopa. Frillallahan on tästä niinku tarvikepaketteja tuosta Isaker Sok ja Isaker Silkkimuhair yhdistelmästä, mutta tää on siis siitä käsivärjätystä neulottu ja niinkin voi tehdä, pelkän ohjeenkin voi vaustaa. Se oli mun ensimmäinen tai kauimmaisesti ehkä valmistunut. Mulla on ehkä vähän vielä kauemmin sitten valmistunut juuri ennen Tampereen messuja. Käytitkö se kiinni tuon Fifin kokonaan? Täällä on minun villatar. Nyt nää on säätää meidän nettiä. Kaikki jähmettyy, toimiiko netti vai eikö toimi. Niin, sullakin on se sillä aikaa valmistunut. Sillä aikaa. Just ennen Tampereen messuja sen verran, että kerkesin kastella ennen messuja ja vähän pingottaa. Meinas olla vähän naftin kokoinen, kun joku ei itse ihan muistanut lukea ohjetta joka kohtaa. Niin. Hei. Tervetuloa vaan. Me kuvataan täällä Villapesuohjelman jaksoa, mutta älkää antako sen häiritä. Se ei haittaa yhtään mitään. Joo, anteeksi. Ei se haittaa, kauppa on auki. Tulkaa vaan sisälle rohkeasti. No niin. Netti. Toitte hyvän netinkin tullessanne, kun meillä ei mennä netti toimia. Raikkaasta ulkoilmasta. No on kyllä raikas. Tosi raikas. Tarvitteko apua, voinko auttaa? Ei. Ei. Ei tarvitse auttaa. Joo, mä oon täällä ihan vaan huviretkellä. Niin Kysäskääpä sitten, jos... Niin, sinun villatar oli valmistunut ja... Paljon pidetty ja käytetty, aivan ihana päällä. Ja aivan ihana. Se oli kyllä kivan näköinen, kun siellä valitsit siihen sen valkoisen silkkimuhairin, niin se on vähän niin kuin semmoinen koru siinä. Niin on. Paljonko sulla meni siihen lankaan? Tähänhän meni vajaa 3 kerää. Varmaan niin kuin 2,5 kerää sitä. Sitä menee kyllä. Niin. Ja tuota silkkimuhairia vielä vähemmän. Ehkä 10 grammaa. Ehkä.
ei löydy sulotarta palvelusta. Ai jaa, se voi olla, että ei löydy. Boutique Frillan verkkokaupasta löytyy sulhotar. Joo, no mitäs Katlilla on valmistunut? Mulla on joku pipoja. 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 Pipotehtaiden. Kahvi on vissiin täällä kohta kylmää. Hankalasti. Selviäksi. Väistäänkö johonkin suuntaan? Mulla on tämmösiä monta pipoja. Monta pipoja. Näin. Ja oliko sen nimikin monta? On. Tämä on monta pipoja, näitä on monta. No niitä täytyy olla monta. Mutta tämä nyt ei ole ihan sitten kuitenkaan monta pipoa, koska sehän tehtäisiin koko matkan kierrettyllä joustimella. Ja tässä ei ole yhtään kierrettyä joustinta ja sitten muutenkin tässä on vähän joustinta. Ja nämä on siis kokoa lapsi. Ihania, siis mielettömän hyvä väris. Niin aika paljon sai semmosia jämiä menemään näihin. Siksi minä olen tehnyt isolla puikolla ja olisikohan näissä 6 säijettä. Ai 6 aina kerralla. Niin. Oho. Oho. Aivan hienoa. Eikö? Tosi hienoja. Ja sitten olen tehnyt myös yhden kaulun, niin tämä on päättelemättä vielä. Onko nämä sitten semmoisia pukin tavaroita? Minä vähän mietin, että nämä vois olla pukin tavaroita, mutta voi olla, että ei ole. Tupsut laitan sitten, kunhan jaksan kävellä. Tupsukauppaan. Ei, minun tarvitse kävellä edes kun asuntoni yläkertaan. Mutta koska se ompeluhomma on aika ikävää, Niin. niin sitten minä lykkään sitä mahdollisimman pitkään. Ai, mitä sä niinku ompelet? No sen napin, tai siis sen nastan, mihin se tupsu tuleekin. Aha. Aha, se on nastalla. Nastalla, joo. Ei vetoketjulla. Eikö mä ajattelin, että jos se on semmoinen nappi. Tai semmoinen kumilenkki. Niin, no pitää siihenkin No sitten pitää olla nappi. No, joo. Tosi työlästä. On hirveä ompelua. Joo, siinä ompelussa onkin se vaikea homma, että etsii sen neulan ja sen langan. Niin on. Tämä pitää perustaa erikseen sitten se ompelukanava vielä sitten tämän neulekanavan lisäksi. Joo. Kun ompelukeiju voisi tulla. Niin. Mutta nämä mulla nyt on valmiita. Onkohan semmoisia ompelupalveluita? Onhan niitä tietenkin. Ei oikein ompeli. Ompela tää nappi. Nyt se osaa. Itse en viitsi. Joo. Joo, ei mulla vissiin. Minä en muista, että oliko mulla tämä valmis. Koiran villapaita. Ei ollut. Minä en ole ainakaan nähnyt sitä. Ihanalta näyttää. Vähän söpöä. Ai siinä on Niin se nuo ehkä valjassa pääsee ihan reiät. oikeuksiinsa On. tässä ilman, Ding ding. Ilman koiraa, koiraa. mutta Niin. ihanat värit. Voitte kuvitella sen. Pää tänne ja häntä tänne ja tassut tuonne. Se on siis sopi. Se on siis ihan. Kuvittelin sen aivan sopi. Eikö? Hyvä. Hyvä. Muuta valmista mulla. No tuota. Pistetään tänne varmaan tähän kauppaan. Hei. Mistä kohtaa? Siitä punaisesta. Tästä. Niin, yritä pitää korvia kiinni. Ei tämä varmaan kerkeä illaksi vielä. En tiedä, ehkä ei. Eetteri. No niin, pieni tauko. Oliko Elinalla muita valmiita töitä? Vai oliko se minun vuoro? Se oli sinun Se vuoro. oli vallan kerrassaan minun vuoro. Minulla on tällainen valmis työ. Se on ihana väri. Niin on. Sä oot nyt alkanut tekemään kaikkia minun väriä. Niin, kun minua on käsketty. Sen ainakaan minä ollut se käski. Mikä tämä nyt olikaan? Pipotin. Joo. Se on pipotin. Tämä on pipotin, eli tätä voi pitää tälleen niinku pipona, jos niinku haluaa. Tiedättekö? Kun on tämmönen töttörö päässä, niin tää on töttöröpäitten pipo. Kato, se menee täältä tälleen. Ja töttörölle jää tilaa. Mut sit se näyttää pipolta. Mutta jos haluaa panna sen, niin se voi käyttää näinkin.
Tai sitten se voi vielä kerta kaikkiaan panna niinkin, että sen panee vaikka 3 kerroin ja sitten siitä tulee panta. Tuommoinen olisi kyllä Monitoimi Niin, tämä on asuste. monitoimiasia. Ja tämä on neulottu siis tästä Soppenwollen Edition 3 pallosta, mikä on 100% merinoa ja sport-vahvuinen. Ja se näyttää kerällä tältä. Ja sitten siihen on pantu tuo sininen. Tämä Joo. sininen. Sininen silkkimohair. Ja siitä on tullut tämän värinen. Jotenkin minusta ihanasti tämä. Tästä tuli tämmönen pehmeä. Se on kyllä ihan. Ja tällä tavalla. Tässä on siis koko tuo pallo. Yksi pallo. 50 grammaa. Joo, semmonen on minun valmistunut yksi työ. Semmonen. Ja sitten näytän toisenkin, kun tuo Elina näyttää olevan epävalmis. Niin sitten Tampereella minä aloitin tämän. Eli tämä on tuosta Mille-kolorista ja sitten taas pinkki mohairi on tässä mulla kaverina. Ja sulla on hupsuhuivi malli. Niin tämän sitten kuulkaapas neulaisin siellä aika lailla. No siellä. Joo. Siellä. En näy kuvassa, mutta tämä on just tämmönen sopiva pikkuhuivi pyöräytettäväksi kaulaan. Ja on niin pehmyt ja ei kutita. Ja sittenhän tästä siis jäi, kun tämähän on tämä Mille-kolori sukkalanka, niin tästähän jäi. Ja Anni on neulonnut siitä nyt sitten yhden sukaan. Ja se sanoi, että siitä riittää vielä toinenkin sukka. Se on kyllä hirveän hyvä niin kaksijalkaiselle ihmiselle, että saa niin kaksi sukkaa. Nee. Mutta mietipä, että yhdestä Mille-kolorista saa näin ison huivin ja 2 sukkaa. Niin se on se pointti. Oliko sulla siinä iso puikko? Muistaakseni Kysyikö hankalia? Muistaakseni 4 puikko tai 375. Täällähän se sukka onkin itse asiassa. Se on tehnyt pörröllä tänne tämmöisen pienen Se on ihana. röyhelön. Minä tarvitsin noita röyhelösukkia lisää, kun mulla oli mennyt rikki nekin, mitkä me saatiin silloin. Kuka ystävällisesti neuloi meidän. Joo, niin tämmöisiä asusteita. Mulla on nyt näköjään tämmöisiä pieniä asusteita syntynyt. Sitten mulla on lisäksi kaikkia puolikkaita asioita, mutta esittelepä siellä siinä välissä. Niin minä voi hypätä, niin saatte ottaa suklaata just nyt. Nyt se lähti hyppimään. Minä olen saanut valmiiksi tämän minun hissukkahuivin ohjeella tehtyn huivin. Tämä on siitä Piessan lammastilan verasta. Ja tämä on aivan ihana. Tämä on mulla kaulassa nyt koko ajan. Tämmönen oikea villa on kyllä niin. Ihanaa. Mulla oli 2 vyyhtiä tuota lankaa ja käytin sen lähes kaiken. Sain Tässä tämmöisen on- vähän isomman. Vähän huijon Katria tässä ohi mennen. Tässä on 200 grammaa. Metriä. Ei, 200 grammaa metrissä. 50 gramman 50 kerran grammaa. ja 200, eli fingeringiä Niin. palan kerrassaan. Ja tämä on siis Karitsan puolikampalankaa. Puolikkaan karitsa. Puolikkaan karitsa. Ui. Minä siis aasinsiltana sanottakoon, kun meillä oli Piessan lammastila täällä viime viikolla, huomaan kylläkin, että nämä on eriväriset karitsat on sattunut näihin. Niin minä ostin näitä tummia. 2 kappaletta kopioidakseni suoranaisesti tuon Elinan ihanan idean. Mutta nyt kyllä sitten kun katsoin näitä, että tässä on niin kuin sävyero, että panisinko tähän mustan silkkimuhairin kaveriksi.
Niin se vähän tossa asti. Niin. Ja sitten siitä tulisi ikään kuin vähän mustempi vielä. Tämä on luonnonmusta. Se on ihana. Tämä on. Hei! Täällä on tämmönen käsityökään. Niin ja Täällä on tämä on kuvaukset menossa. Villapesu-ohjelma menossa. Vilpesu! Eli me kuvataan YouTube-videota tässä, mutta älkää häiriintykö. Me ollaan sitten täällä töissä, että kauppa on auki. Ja kamerakuva tänne päin, ei sinne Niin, ei päin. kuva teitä, kun kuva vaan meitä. Voiko teitä auttaa? No, me katsotaan ensin tuon. Pysäskää, jos on mitään kysyttävää. Niin näistä minä aion nyt sitten aloittaa sen, kunhan minä kerkeän. Siitä tulee ihana. Sitten mulla on muutamaan silmukkaavaille valmis tämmönen toinenkin pipotin. Hei, katsokaa, päätetään väliä. Älkää Heikalle viestiä, että Siitä tuli kyllä upea. Se on aivan kertakaikkisen upea väri. Ja tämä on aivan kertakaikkisen aivan uskomattoman ihanan tuntuneen. Tätä ei usko kukaan ennen kuin koskee tähän. Niin, sitten kun menee koskemaan, niin sitten löytää itseltäkin. Sitten käy Mulla on noin. se kans siinä. Onko siellä koskenut tätä minun pipoa? Joo. Niin nyt nuoko niin? Niin. Eli näistä meille tuli näitä uusia langilleissejä, niin nämä 2 väriä yhdessä on yhtä kuin tällainen väri. Ja tässä on siis nämä siis 4 säikeellä, kummastakin päästä kumpikin lanka. Olen neulonut ja tämän verran tulee noista 2. Mikä koko puikko koko? 3,5. 9, ei. Valehtelisin, jos väittäisin, että tiedän, montako se on. Minulla on tässä 94 silmukkaa. Tai siis sen Aimsomoharkin. No kun sitä me aloin miettiä, mutta sitten me aloin miettiä, että kävikö mulle niin, että me aloin sitten miettiä, Eipä että se hei. olisi liian pieni tulossa, mutta en jaksa nyt laskea. Tuossa on aika paljon metrejä. 2550 metriä. 100 grammassa. Mä otan tämän. Se on laihaa lankaa. Niin, otin sitten toisetkin näitä, että teen huivin tästä kanssa tähän settiin. Pipo. Aion varmaan käyttää tätä kuitenkin pääasiassa, mutta tätäkin voi käyttää tietenkin kaulurinakin, mutta nyt kun täällä aina tuulee, niin tarvitaan tämmöistä pipotinta tai sitten tämmöistä pannatinta. Pannatin ja pipotin. Joo, eli se on, siis niin sitähän mä aloin selittämään, että tuon verran jäi päättelemättä silmukoita tästä loppulankaa. Mutta minä pelasin kyllä tämmöistä jaantsikenia aika Niin, tuota voisi ehkä kokeilla, mitä tuo tarkoittaa tuo paussina. Niin, se on uusi. Ei sitä ole kyllä ennen ollut. Näinkö vieläkin vähän, että menet sieltä puuttuu toinen käsi. No kun sulla on hameikki. Löytyy. Löysiköhän? No näitä ei valitettavasti ole silitetty, kun me on ottaa se höyrysilittäminen. Kiva, ne. Seillä on kiva mekko. Meillä on tullut tänne putiikille uusia vaatteita, niin niitä se Heli tuossa ihmettelee. Vaikka se kyllä meille jo sanoo, että hän lähtee kotiin, mutta sitten se alkoikin katselemaan vähän. Alkoikin ihmettelemään vielä. No niin, pikku tauko tuli tässä. Mutta nyt on kauppa pantu kiinni ja nyt me rauhassa saadaan. Rauhassa saa, mitään rauhassa saa, mutta istutaan vähän aikaa. Kohta pitää taas sännätä. Sännätä, niin. Ihanahan semmonen. Siis se on aivan ihana. Sihvonkia vai mitä? Silvonkin huivia. Siis kato, kun se on ihkana näitten, kun sullakin on se tuo kukkanenkin mekko. Niin minä käytän sitä aina täällä alla, niin tulee aivan prinsessa olla. Ai. Prinsessan Onko alushame. meillä kuvaus sillä? Oh. Iloisen värinen. Iloinen prinsessa. Iloinen prinsessan tyyli Sopii ihan me. kaiken vaatteen kanssa. Niin. Kyllä ihana.
Niin, sitten me oltiin siinä asiassa, että mulla oli tämä vielä vähän kesken, mutta melkein valmis. Ja sitten mulla löytyikin vielä yksi valmisko. Me oltiin siellä Porttineule-leirillä. Ei oltu. Sveptiinleirillä. Niin siellä sai joululahjan, koska siellä kävi ihan oikea joulupukki. Se oli ihana joulupukki. Oikea joulupukki. Ja sitten se joulupukki toi lahjan ja sieltä minun lahjasta tuli tämmönen pinkkilanka. Tämä on sitä Sulon soft-lankaa, eli ei DK, kun Worsted vahvusta. Ja sitten sieltä tuli ohje tähän ohdake-pipoon. Ohdake. Niin miehän sitten kuulkaapa oli niin näppärä tyttö, että mie vähän kuulkaa suitsait neulasin. Tekaasit pipoa. Mä oon menossa pikkujouluun, niin se on hyvä vettää näitä pipoja päähän tässä. Tuli tämmönen pipo. Tämä on tämmönen, niin kuin, no ei ehkä tämä nyttyrä sovi tänne, mutta sitten jos ei olisi tuota, niin se jäisi sillä vähän löpöttää. Niin tämä on semmoinen ei niin hirveän kuumien Pööttävän nyttyrä. Kuumien kelejä. Niin, että ei helteellä, mutta muut. Hyvä. Kyllä taas asiantuntemus on niinku huipussa. Ihan tuli kuuma tästä. Mitä yritän sanoa? Kun tässä on reikiä ja sitten tässä ei ole niinku taitteita, niin minusta tämä ei ehkä ole sellainen tulipalopakkasten keli. Ei niin kuin ainakaan tuon kelin, mikä nyt on. Ei. Mutta kun tämä on merino ja tämä ei yhtään kutita, niin tämä olisi just semmoinen Ja toki se mahtuu sitten tosi hyvin hupun alle kyllä. Niin. Pieni. Niin. Pieni biibba. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Paitsi että en ole käyttänyt sitä, kun se on ollut täällä kaupalla mallina. Mutta semmonen. Siinä on valmiit. Minä olen saanut valmiiksi elämäni toiset fingeringin sukat. Hyvä Elina. Hyvä Elina. Mutta minä unohdin ne kotiin. Minä voitin sieltä helmikuun Porttineule-leiriltä Pingosta Sulovuulin värjäämää. Helmikuunko? Ai se Joo. Vuosi sitten. Mietin, että viimeksi oli syyskuu. Viimeksi oli syyskuu, mutta sitä ennen oli helmikuu. Näin ne. Näin ne ajat vieri. niin sieltä minä voitin sen. Ja nyt minä olen saanut siitä sukat aikaiseksi vaikeuksien kautta. Hyvä. Hienoa. Hyvä tyttö. Hyvä. Vanhaakin vanhemmalla. Hei heli. Aina on Viki. Vanhaakin vanhemmalla villapesu sukat ohjeella varmaankin. Sitten päin. Eikö mä tein siihen sen tiimalasi kantapään, kun se piti olla semmonen, jota pystyy tekemään, ettei tarvitse keskittyä. Neuloin sitä siellä Tampereen messuilla. No niin. Hyvä, hyvin tehty. Ja nyt sitten tuosta, kun Portti on mainittu tässä jo useampaan kertaan, niin mainittakoon nyt sitten se, että se tulee nyt myyntiin se tammi-helmikuun Portti. Eli tammikuun lopussa ja helmikuun alussa 2 kuukautena järjestetään. 2 kuukauden kestävä. Ihanaa. Että voi sanoa, että nähdään ensi kuussa, kun kotoa lähtee. Eli siis 30. päivä tammikuuta -2. ajanjaksolla. Niin. Siikajoella meidän järjestämä Neule-retriitti. Niin. Ja se tulee nyt myyntiin maanantaina 16. päivä joulukuuta kello. No, moneltako te haluaisitte laittaa sen merkkuun? Kello aamulla. Ei parempi ettei sano mitään aikaa. Kuitenkin tulee joku tietokone peikko ja minut pistää nurkkaan. Mutta aamun aikana. Aamun aikana. Aamupäivän, joo. Kyllä, ja ilmoittautuminen eli maksuhan siitä heti läsähtää, kun sen tilaa Villapesuohjelman verkkokaupasta. Eli siis kun sen maksaa, niin ilmoittautuminen on sitova.
oman paikkansa voi myydä eteenpäin, jos vaikka sairastuu tai tulee jotain, että ei pystykään tulemaan. Ja sitten kannattaa myöskin muistaa, että kannattaa olla aina matkavakuutus voimassa, kun jotain tämmöisiä leirejä ja matkoja varaa tilaa. Niin silloin pystyy sitä kautta. Jos sairastuu, ei pääse lähtemään. Niin. Semmoinen muistutus. Ja siellä leirillähän on siis ruuat ja saunat ja se on tuoksuton leiri, eli sinne ei saa tulla hajuvesien kanssa eikä tuoksuvien tukkatököttäjien kanssa. Niin. Jotta me astmaatikotkin pystymme olemaan hengissä siellä. Niin. Selviämme hengissä. Lisätietoja siitä löytyy sieltä meidän verkkokaupasta. Kyllä. Me laitetaan se linkki tuohon alle. Kyllä. Tämä tässä tällaisena välihuomautuksena, koska tuo kello juoksee ja koko ajan on vähän sellainen pelko persissä, ettei kerkeä kaikkia sanomaan mitä piti. Niin tuo nyt kuitenkin oli sellainen ajankohtainen asia. Useampi on sitä kysellyt. Niinpä. Se on ihanaa, voi että odottaa, sitä odottaa niin paljon. Se on torstaina jo alkaa, niin siinä on niin kuin oikeasti aikaa neuloa. Kyllä. Sitten toinen asia, mitä minä just sanoin noille tässä välitauolla, että muistakaa, että muistetaan sanoa, että siis Villapisuohjelman ja Boutique Frillan yhteinen joulukalenterihan on tietenkin ollut myynnissä ja myyty ja mennyt ja ollut, mutta yhteisneulonta on menossa. Ja siihen yhteisneulontaan ja muutenkin siihen joulukalenteriin liittyen teillä piti olla siellä laatikossa sellainen kirje, missä lukee se VIP-sivun osoite. Ja sinne VIP-sivulle joka päivä ilmestyy jotain juttua. Ja siellä on myöskin juttua, mikä ei koske sitä yhteisneulontaa, eli sitä huivin yhteisneulontaa, että vaikka et olisikaan lähtenyt neulomaan sitä huivia, niin käy ihmeessä välillä siellä kurkkaamassa. Siellä on tällä hetkellä muun muassa ollut jo ilmoitus, että miten osallistut näiden tonttuihin liittyvään arvontaan. Aina. Niin kannattaa käydä. Epäilen, että aika moni ei ole hoksannut sitä, että sinne ilmestyy kaikkea. Siellä on kaikkia kivoja muistoja. Me ollaan yritetty sinne kerätä meidän lapsuudesta ja Annin lapsuudesta. Ja siellä on pieniä tehtäviä ja siellä tulee muitakin vielä arvontoja, miten voit osallistua arvontaan. Niin muistakaapas käydä siellä. Ja siellä myöskin voi keskustella, niin toivomme, että laitatte pientä merkkiä, että olette käyneet siellä. Se olisi ihanaa. Minä aloin yhtäkkiä neulon sillä. Ei mulla muuta. Ei mulla sitten muuta. Sehän sopii hyvin tähän villapäkkiin se pipo. Niin. Niin, hyvä. Ja sitten toinen, mitä piti sanoa, että jos et ole lähteneet huivin yhteisneulontaan, niin muistakaa, että niistähän tulee ihania raitasukkia. Niinpä. Niistä langoista. Joo, mie jo heti kyselinkin sitten, kun oli eka pätkän neulon, että saiko tämän lopun käyttää johonkin, mutta ei saanut kuulemma. Myös halunnut aloittaa sukkaa. Niinpä. Mie kyllä olen ajatellut kans, että mie sitten kun niitä jää, niin aloitan tähän samaan tappaan, miten me tehtiin näitä porttisukkia. Että niin kun on yksivärinen vaikka harmaa lanka ja sitten sillä tehdään ne kärjet ja kantapäät ja välillä jopa raitaa, niin sitten siitä tulee ihanan näköinen. Mä oon tykännyt hulluna näistä. Mä en viitti nostaa tätä hikistä. Miekin on tykännyt niistä ihan hirveästi ja sitten meidän koira tykkäsi vielä enemmän. Ei. Eikä. Senkin koiranen. Joo, mutta pitäisikö meidän nyt yrittää palata tuohon Joo. järjestykseen? Oliko kaikki valmiit esitellä? Sitten mennään puolivalmiisiin. Joo. Koska mulla on yksi puolivalmis. Puolivalmis eli raakile. Eikö? Se on niinku, Lähes valmis. siis tämä on niinku valmis, mutta tällähän ei ole niinku paria. Niin, se on puolivalmis sillä, että sitä puhuttiin niin. pareja.
Katokko tuolta kattoo, niin voiko se näyttää ihanalta. Niinpä. Kun katsoo läheltä, niin näyttää tosi ryttysältä, kun en ole tätä Aina kannattaa katsoa vähän kauempaa. Niin. ollenkaan pessy. Tämähän on siis Frillan mysteerineulonta, mikä aloitettiin silloin Kässämessut netissä liveissä. Ja tämä ohje löytyy meidän verkkosivuilta. Ja me ollaan sovittu Elinan kanssa, että se neuloo tälle toisen parin. Se on vielä vähän Se kesken. on vielä vähän vaiheissa. Din, din, din. Se ei ole vielä saanut pari. Nämä on Jalovillan oinasta. Tämä valkoinen. Sitten nämä vihreä ja punainen on Temmeksen villaa Annin värjäämää. Ihanan paksut lämpimät lapaset. Oikeat villalapaset. Oikeat villalapaset. Eli yksi valmis. Sitten mulla on toinenkin samalla tavalla. Puoli valmis. Yksi valmis. Yksi valmis. Mutta sille mie en ole aikonut neulaa pari. Mitä täällä aletaan nyt? Eli tämä on sitä Sulovuulin uutta tip-tap. Niissä Ei, nissepolkka. Joululankaa oli. Ja minä olen saanut yhden sukan valmiiksi. Se on ihana värinen. Se on kyllä kiva. Minä olen ihan rakastunut kanssa. Ja ostin kyllä sitä kuusipuuta. Nyt minua hieman harmittaa, mutta varmaan sitäkin tulee nätti. No varmasti. Minä vaan ehdin neulomaan. Ja sehän se on. Sepä. No kun minä nyt yritän, että minä saan tähän toisen kaverin, että minä saan nämä jouluna jalkaan, koska minä niin haluan joulusukan, kun mulla ei oo. Ei mulla. Ei mullakaan. Nyt mulla on yksi. Pien kenkä toisessa jalassa ja toisessa jalassa sukka. Joo. Minä en tiedä, mikä mulle on nyt tullut, että minä olen alkanut tällainen neuloa yhtä sukkaa. No kato. No mikä sulla Onko on? sullakin yksi sukka On. vaan? Mitä meitä vaivaa? En tiedä, kun minusta vähän huolestuttaa, että mitä tässä on tapahtunut. En minäkään ymmärrä. Mä oon ikinä tehnyt tällä ja nyt minä olen tehnyt tämän ja tuolla toinenkin keskeeräinen on samalla tavalla. Mutta puhukaa te nyt välillä. Mitä me puhutaan? No, Onko meillä jotakin sanomista? mistä me puhuttais? Keskeeräisistä. Joo. No niin, mulla oli tämä siis Pirjon pipottimesta inspiroituneena, mutta nämä värit ovat sitten vain erejä värejä. Harmaata ja vihreää. Aatelkaapa, miepä voin auttaa sinua tuonne lähemmäs näyttämään näitä, kun sieltä pääse sieltä kaukaa. Nämä Kuinka kaksi kuulis? väriä, niin niistä tulee tämmönen. Kiitos, että autoit minua. Tosi mukavaa. Minä voin nyt auttaa teitä, kun te olette siellä niin kaukana, niin te ette pääse. Kiitos avusta, Pirjo. Mutta sulla on vain yksi ja yksi. No, minulla on täällä myös toinen ja toinen, koska minä ostin näitä. Kun minä ajattelin tehdä huivinkin, niin minä ajattelin, että ehkä se on helpompi kuitenkin ottaa näistä kaikista neljästä. Eli 4 säikeellä, eli 2 ja 2 on yhteenkäynyt Yhteensä 4. Jos WhatsAppikin osaa sen laskea, niin osaammeko mekin? Tiesittekö te sitä, että ainakin iPhonein WhatsApp, niin kun kirjoittaa sinne, että 2 + 2 on yhtä kuin, niin se kirjoittaa siihen itsestään sen vastauksen. Minulla on täällä myös uusi pussi, jonka minä sain ulkomaan tuliaisena heidän leiriltään, kun itse maksoin sen. Se on aivan ihana. Kyllä. Ja minulla Mulla on on vähän nyt kyllä sen sisään. kateenuista, että mulla ei ole. Nämä on Aivan siis ihanat. Katja meille. Kaaka. Design. Joo. Mutta minä en tiedä, saako näitä mistään ikään kuin verkkokaupasta. Laitapa Katja tuohon alle tietoa, jos näitä joku muukin haluaa. Nämä on aivan ihania. Ne on kyllä aivan sulosia. Niitä oli monta ihanaa. Niin oli. Ja mehän sitten niitä tietenkin sieltä heti innoissaan ostettiin. Niin. Niinpä niin. Niin. Oliko
teillä muilla mitään keskeneräisiä vai onko minulla vain, onko minä ainoa, jolla on Minähän keskeneräisiä? kerroin, että minä olen erikoistunut nyt vain aloittamaan ja minulla on ihan hirveän paljon keskeneräisiä, mutta minä en ottanut niitä mukaan. Me otetaan huivia, kun sulla oli se just äsken siinä. No, hän on sekin Niin keskeneräinen. minullakin on. Ai, mitä? Sinulla on sitä Mä en niin ollenkaan. voi ymmärtää, että miten se on tässä, vaikka sulla on se sielläkin. Olisiko sullakin? On! Se on tuolla. Onko minä pitemmällä? Olen vissiin. Olet. Olenko minä vielä? Olen. Olet. Sä olet mennyt jo liian pitkään. Sinä olet jo. Sulla on tippu karkas. Puikko. Tippu karkas puikko. Tippu, oi, ja vielä silkki. Tippu karkas Oi. silkkimuori. Niitä puikkostoppareita olisi hyvä käyttää. Niin, ne on kyllä tosi... Vai käytetty teeviä. puikkostoppari auttaa. Mutta joku on pöllinyt minun puikkosta. Se olen minä. Tämä ei nyt oikein kauhean silleen nätiltä näytä, mutta ei enää ainakaan bikineiltä. Eikä stringeiltä. Niin. Oi, Joo, mulle tuli vahingossa kiilaus viime viikonloppuna, kun mulla oli vapaata ja tuli pakottava tarve neuloa muuta, niin tämä on jäänyt ihan jälkeen ja nyt mä oon yrittänyt tätä hulluna kirjaa, mutta vieläkin mä oon ihan jäljessä. Jälkeen vielä. Olen verrattain hidas neuloja, niin tämä ei niin kuin kauhealla vauhdilla eteen. Mutta perässä tullaan. Hitaasti ja varmasti. Oletko vielä? Voiko Pirjo puhua vai vieläkin? Ole hyvä! Otti hyvin siihen sinun päähän. Sinun päähäsi. Joo. Joulupää. Niin, sit mä en tiedä mikä mulla on tässä tämmönen Mulla on kanssa. kasvu. Männi. Pallo. Siis sitä yritin sanoa, että hirvittävän semmoisia nostalgisia tuntemuksia on ollut tätä neuloa. Kun tämähän on siis muokattu aavistuksen siitä meidän villapesupinnat huivista, joka on meidän ensimmäinen ohje, mitä me olemme kirjoittaneet. Ja silloin kun sitä tehtiin, niin äitikin oli vielä villapesuohjelmassa, villapesumummi. Ja hän kans tykkäsi tästä mallista hirveästi ja sehän teki monta sitten niitä vaikka mitkä värisiä. Niin kauheasti on niinku palannut niitä muistoja sieltä ajoilta mieleen. Mehän tehtiin tätä yhteistyössä tuon Louhittaren luolan Tuulian kanssa ja Louhittaren luolakin hän on ikään kuin edesmennyt. Niin, ja me vaan... Ja me vaan porskutetaan. Niin, mutta oli ihania yhteisiä juttuja. Ja nyt tämähän on semmoinen huivi, mitä on neulottu ihan hirveästi. Ihan tosi hirveästi. Tämä on neulottu ulkomaillakin niin, että ne ihmiset ei ole edes ymmärtänyt paljon mitään, vaikka tämähän oli englanniksikin, mutta saatiin silloin niin kuin viestiä, että me ollaan katsottu tämä jaksoa eikä ymmärretä mitään, mutta hauskaa on. Hauskaa on siinä. Ai joo. Miekin on neulonut sen. Niin. Silloin, vaikka minä en Vaikka ole silloin vielä neulonutkaan juuri mitään. 9550 kertaa ravellusta tai ohi. Niin, ajatelkaa. Niin, jotenkin ihan älyttömän ihana palata tähän. Mutta sanottakoon, että jos joku pelkää sitä briossiosuutta, jos joku muistaa, että tässä huivissa on briossia, niin ei ole nyt tässä kalenteriversiossa. Eli se on muokattu versio ja sitten tässä ei ole pintoja muuta kuin sileää ja aina oikeaa. Ihan mukava, kun on tuommoista joulusta väriä. Niin on. Minusta on aivan ihana, kun minä olen oikeasti niin halunnut semmoista joulusukkia ja jouluhuivia. Ja mulla ei ole koskaan ollut. Mutta nyt minäkin olen jäljessä. Onko se? Ei ole vieläkään. On. Vieläkään Jo 2 jouluna. raitaa. Niin. Oi. Mutta onhan tässä aikaa kirja. On. Joo, semmoista. Joo. Joo. Ja onko meillä muita kenneläisiä?
On. Suurin osa minun keskeneräisistä jäi siis sinne kotiin, koska ne ei nyt muistanut lähteä mukaan. Mutta tämä minun ihana, joka viime viikon loppuna kiilasi kaiken edelle aloitus on täällä tulossa. Katsokaa nyt, miten ihanan värinen se on. Tästä on tulossa lentopaidan ohjeella tai ohjetta mukaillen paita. Mulla on Jalovillan sorjaa, värissä sähkö. Ja Katrilla on aivastus. Peitin sen onneksi näin. Anteeksi kaiken aikaa yhdistyksestä. Ja sitten tätä langinleissiä, tätä sinistä väriä. Ai vitsi, se on En ihan... tiedä mikä se numero on. Ensin katoin, että onko ne vähän liian erisävyiset, mutta tein kuulkaapa semmoisen mallitilan. Aivan mahtavat. Tein oikein 3 eri mohairin kanssa, testasin noita Isakerin mohaireitakin ja totesin, että tämä on kuitenkin paras. Niin, se säilyttää sen. Niin, sen tämä on sähkön tämmöinen, sinisyyden. Ja tuokin niinku kertoo just siitä, että tuo silkkimohairi niinku yllättävästi se sinne niinku vaan vähän niinku maalaan sitä väriä jonnekin suuntaan, eikä niinku näy sieltä, että tämä on ihan eri väri. Niin. Minun sormi. Se on aivan ihanaa. Tästä tulee aivan ihana. Ostin siis Tampereen messuilta tätä Jalovillan sorjan sähköä. Ihanaa se. Ihana sähkö ja ihana paita ja ihana tuntuu. Mie teen 6 puikoilla, niin tästä tulee tämmönen ilmava. Ei ole mikään kauhean tiivis, mutta ajattelen, että se on sisäkäyttöön oikein sopiva. Ei ole liian kuuma. Minä varmaan aloitan jouluna sitten vuonnasta ja sitten tuosta silkkimaarista. Niin juuri tuollaisen seelalennon. Tämähän on tämä silkkimohairi, tämä langinleissi niin kuin vähän arvokkaampaa, mutta toisaalta tässä on enemmän silkkiä, 42% silkkiä ja sitten tässä on enemmän metrejä. Jopa niin, että tämä vastaa metreiltänsä ikään kuin 1,5 kerää noita montaa muuta. Tässä on 310 metriä. Ei se nyt yhtä puolta, mutta kuitenkin. No 200. 225. No niin, on se lähelle. Kannattaa katsoa. Minäpä näytän sitten tätä minun yhtä keskeneräistä, 212. No niin. joka on Oho. hirveän kätevä esitellä tässä näin. Ja ei tästä vielä oikein näkään mitään, mutta tämä on siis Veera Välimäen Polaris räppiköhän se oli vai joku huiviohje, josta minä muokkaan peiton. Ja tämä on niin kuin, se on tehty fingeringistä yksinkertaisesta ja minä teen tämän tupla fingeringistä. Ja se ohje on niin kuin joulukalenterin muotona, että siellä on aina niin kuin joka päivälle pätkästä ohjetta, mutta tämäkinhän on jäänyt pahasti jälkeen. Mulla on se Lankafarmin adventtikalenteri, niin sieltä on tullut ensimmäisenä adventtina tällainen vihreä ja toisena sitten tällainen vähän erilainen vihreä. Näissä on samaa, mutta kuitenkin. Niin nämä nyt ajattelin sitten tänne käyttää. Siitä tulee ihan kerta kaikkiaan. Kyllä, minäkin Ja olen. paksu ja lämmin. Mulla on ajatus, että tästä tulisi tuommoinen lämmityspeitto lapselle. Sellainen, mutta tämäkään ei taida ehtiä jouluksi, jos ei tässä joku ala öitä möiten katselemaan kuuta ja neulomaan kaikkia. Niin. Mutta toi on ihan kiva tehdä tolleen, kun se on vähän tommonen jännittävää, erilaista. Todella erilaista. Pieniä palasia vaan neulotaan. Paitsi että jos samaan aina yhdistetään tietenkin, ettei tarvitse sitten Erikseen tehdä niitä. tilkkuja ommella. Hyvää kätevää. Kyllä. Se on sellainen keskeneräinen. Onko teillä muita keskeneräisiä? Oi oi.
Nyt minun... Mun täytyy kohta lähteä. Joo. Minulla on yksi sukka. Näytinkö minä sen sukan ja toisen sukan? Tuo on sukat, no Joulusukan näyt. No mutta sitten mulla on toinenkin tämmönen yksittäinen sukka tulossa täällä. Tämä on siis tuosta Rekian Premium Merino Jack langasta, tuommoisesta kolorista, mistä tulee tämmöistä liukuvärjättyä. Siitä tulee semmonen joka paikan sukka. Siitä tulee semmonen nätin näköinen. Niin. Ja siis koitapa tätä. Niin, mä tiedän, että se ei tullut kivalta kaulalta. Sinun kaulassa tuntuu, mutta minun kaulassa. Mutta tätä ei panna kaulaa, koska tämä on sukka. Sukka kaulassa, etkö aio ollut? Ei. Olen tyytyväinen, että olen saanut nyt kantapään melkein valmiiksi ja sitten minä tästä vartta lähden posvoittelemaan. Voi olla jopa, että teen nyt niin, että kun saan tämän kantapään tehtyä loppuun, niin pistän tämän sitten odottamaan ja aloitan toista. Ja sitten neulon varsia yhtä pitkään niin kauan, kunnes lankaa riittää. Kunnes lankaa riittää. Vaikkakin hän menee sitten niin kuin toinen toisinpäin. Toinen toisinpäin. Toinen varsi näin ja toinen varsi näin. Se on kyllä sitten hankala, jos menee tuolle. Jos on varret väärinpäin. Niin, miten sinne sitten tekee? Saattaa olla haastavaa. Mutta muuta keskeneräistä minulla ei ole. Onko teillä? No minulla on täällä vielä yksi tällainen koiran villapaita. Toinen kappale. Oi! Tämä on vähän sitten tällainen säpäkämmän Näy värinen. pimeässä. Niin, mutta minä uskon, että tämä näkyy pimeässä sen paremmin kuin se musta koirakaan, joka rakastaa karkailua pimeään aikaan. Mutta tämä tästä, sama ohje ilman ohjetta kuin tuo toinenkin, mutta vähän muokkaan, että tulee esimerkiksi isommat nuo tassuaukot tähän. Minä en yhtään tiedä, että mikä tämä lanka on. Että oliko tässä vahvike vai ei, niin sitten minä ajattelin, että tähänhän tämä on oikein oivallinen. Oikein. Ja tyttökoiralle oikein oivallisen värinen. Olen tehnyt tänne vähän palmikkoa ja sitten tosiaankin valjalle taas tuon reijän tuon. Ootpa ollut reikä. Enkö olekin? Minulla on täällä tällainen piirreän tekemä lasku, kerroslaskurikin. Palmikon kiertoja varten. Oi että. Se on kätevä. Se on kyllä. Minulle tuli yksi valmistunut lisää. No niin. Aloitetaanko alusta, koska sitä ei ole esitelty valmiiden osiossa. Ehkä ei. Minulle tuli myöskin niisku. Sinulle tuli myös nuha yhtäkkiä. Joo. Sitten miepä näytän, mitä me aion aloittaa nyt seuraavaksi heti huomenna. Heti huomenna. Me suunniteltiin tällainen letkeät, lampaat, lapadet. Oli pakko sanoa noin. Sitä ei. Miksi? Niin. Siinä ohjeessa on kaksi mahdollista, että voi tehdä tälleen perinteisesti tämmöisellä niin kuin resorilla tai sitten voi tehdä tämmöisen niin kuin pienen nirkkoreunasen reunan ja sitten meille tuli näitä idän kehräämön helmiäinen fingering-lankoja. Tuli myös sporttia ja DK:ta, mutta ensimmäiseksi aloitan näistä fingeringeistä tällaiset letkeät, lampaat, lapaset. Miksi? Koska ne on niin ihanaa. Ne on niin hauskat. Ja ajattelin tehdä nyt toisinpäin, että tumma pohja, valkoinen lapanen. Älkää häiriintykö, minulla on kiire. Valkoinen lapanen. Valmistaudun. Oi, Lähtölaskentaan. katsellaan uusi laukku. Niin, näistä tulee tarvikepaketteja, kun me Pirjo kerkeää tehdä. Oi. Oi. Joo, se on mun suunnitelma. Onko teillä suunnitelmia? On.
paljon kaikkia ihania ideoita. Pitäisi saada semmonen oikea paksu villahuivi, koska nyt on tullut kylmä ja tuli tuota ihanaa idänkehräämöä. Haluttaisiin tuosta sportista tai DKsta tehdä semmonen oikea villahuivi. Mutta joulun aloitussuunnitelmia on ollut jo aikaisemminkin tehdä tuosta vuonnasta itselle Hilda-niminen paita. Joo, mulla Se olisi ehkä se ihana. Hilda alkaa tulemaan jouluaikaan. Se olisi jotenkin ihanan nostalgista. Meidän mummo oli nimeltään Hilda. Se paita jotenkin puhuttelee nimensäkin puolesta. Niin. Miehän ostin sieltä Tampereen messuilta tuon kirjan. Niin, Mm. mutta ei siinä ole Hilda. Ei olekaan, mutta jotenkin mulla tuli sieltä Hildasta nyt mieleen tämä. En tiedä miksi. Hilda. Vissiin kun me katsottiin täältä sitä perinteisen näköistä paitaa. Niin. Siinä oli Mutta useampi kiva ohje. oli. Olisi kiva neuvoa. En ole vielä kerännyt ihan silleen täysin perehtyä, että mitä tästä aloittaisi, mutta halusin tämän ehdottomasti ja kipittelin sitten kiireen vilkkaa sinne Laineen standille ja kävin nappaamassa tämän. Ei kylläkään sinä hetkenä ollut kikaa siellä paikalla, että en ole saanut tähän nimikirjoitusta. Mutta Joo, mietilasin sen Leeni Hoimelan uuden kirjan, joka on kans nyt tulossa, että saa nähdä miten joulun aloitukset muuttuu. niin, Niin. niinpä. Mutta pahoittelen, että minun täytyy nyt poistua tästä. Joo, Otan korin. nyt me lopetelemme. Lopetelemme. Ja me laitamme tämän latautumaan heti, miten kun kerkeämme ja me näkesemme sitten. Kiitos ja Pian. kuvaamme taas. Kiitos. Ei tiedä tänä vuonna vai ensi vuonna. Joskus kuvataan taas. Ne on niin kaikissa langoissa nyt kiinni, että